Sama se on, sanotaanko sinua siksi tai ei. Se sinä kumminkin olet. Sillä sinä olet yksi noita täydellisiä ja vanhurskaita ja mallikelpoisia ihmisiä, jotka eivät koskaan erehdy. Eivät koskaan tee mitään tyhmyyksiä. Ja jotka eivät milloinkaan maailmassa ole olleet lapsina. Ei, sillä he ovat syntymästään saakka ymmärtäväisiä ja vahvoja ja mallikelpoisia kaikessa. Ja Jumala on varmaan luonut heidät vartavasten holhoiksi meille syntisparoille. Niin, jos me vain annamme teidän alituisesti komentaa itseämme. Mutta minäpä sanon, että se saattaa välistä ärsyttää minua niin, että joudun ihan raivoon ja olisin valmis tekemään mitä tahansa, kun vain pääsisin tuosta loputtomasta, kammottavasta vahtimisesta. Vaikka suurimman hurjuuden, jos niiksi tulee. Mutta siihen ei toki kaikki lopu. Viimeinen sana ei vielä ole sanottu. Minä tahdon tulla onnelliseksi. Ja minä tahdon rakastaa ja olla rakastettu.